19.3.2018 7.15 Muropaketin toimitus jaettu 23 Star Wars The Force Awakens päättyi vuonna 2015 melkoiseen cliffhangeriin. Varoitus, luvassa juonipaljastuksia Star Wars-elokuvista The Force Awakens ja The Last Jedi. Kadonneen Luke Skywalkerin Mark Hamill etsiminen oli yksi Star Wars The Last Jedin kantavista teemoista. Vasta aivan elokuvan lopussa urhea Rey Daisy Ridley sitten viimein löysi ikääntyneen jedimestarin, ojensi tälle kuuluvan valomiekan lukea kohti ja poikki. Jatkoa saatiin odottaa 2 vuotta. The Last Jedissä sitten nähtiin Luken yllättävä reaktio, kärtyisä vanhus nakkasi Reyn ojentaman valomiekan menemään. Nyt Twitterissä on julkaistu video, joka esittää, miten hillitön The Force Awakensin loppu olisi voinut olla, jos The Last Jedin alku olisi sisällytetty siihen mukaan. Komediavuosi 2015 ei ollut kehnoista kehnoin, mutta tällä vedolla The Force Awakens olisi varmasti räjäyttänyt yleisön itkuhuutonauruun tai pelkkään itkuun, kun huomioi miten HC-fanit ovat ottaneet The Last Jedin vastaan. At Hamill himself I made an alternate ending for The Force Awakens, feeling like he really missed an opportunity here, https://t.co/z50amfsoxvcjacobmartin@jacobdontkare15.maaliskuuta2018